hei Matilda, hei tuu tänne, mä näytän sulle. Tuu kattoo. Siis aivan uskomaton juttu. Nyt mediassa kirjoitetaan, että se, että jaksoitetaanko se 60 milli junkkari ja muut kirjoittaa, että siinä nähdään, että pitääkö poliitikot vaalialus puheensa. Mutta todellisuudessahan vihreät lupas vaalialla, että kaikki Sipilän hallituksen lupaukset... Mulla ei ole niin paljon aikaa. Ne lupasivat, että kaikki perutaan sinun sadoista miljoonista, minkä ne petti. Mun on pakko lähteä nyt, hei. Ah. Hyvä päivä jatkoa. Okei, okei. No joo. Mä siis ajattelin tällä kertaa puhua koulutussäästöistä. Ja tää on ihan tosi juttu, että siis monet mun arvostamat politiikan toimittajat, kuten esimerkiksi Marko Junkkari, niin kirjoittaa nyt, että kyse siitä, että jaksotekaanko se 60 milliä, mikä on luvattu yliopistoille ja ammattikorkeille, niin jaksotetaanko niin, että se alkaa heti vuodesta 20 vai vasta myöhemmin, että tämä osoittaa sen, että pitääkö hallituspuolueet ne lupaukset ja puheet, mitä ne antoi koulutuksesta ennen vaaleja. No ei todellakaan se mittaa sitä. Siinä on kyse muutaman 10 miljoonan jaksotuksesta. Kun tosiasia on siis se, että vihreät ennen vaaleja lupas, että ne peruu kaikki Sipilän hallituksen koulutusleikkaukset. Ja laski nyt miten tahansa, niin nykyinen hallitusohjelmassaan pysyvinä uusina menolisäyksinä paikkaa korkeintaan puolet siitä, mitä leikattiin. Siis mä myönnän, että me leikattiin, ja me leikattiin paljon, ja se oli väärää politiikkaa, ja me on maksettu siitä poliittinen hinta ja niille. Mutta jokainen lapsikin Suomessa tietää, että kokoomus ja keskusta petti koulutuslupauksen. Mutta kuka tietää, että vihreät on pettänyt sen lupauksen, että ne ei mene mukaan hallitukseen, ellei kaikkia Sipilän hallituksen koulutusleikkauksia peruta. Täällä on esimerkiksi eduskunnassa tämmöinen Ville Niinistön puhe 6.4. huhtikuuta vuonna 16. Tässä sanoo, sitaatti. Tässä voin, arvoisa puhemies, sanoa, että vihreiden puolesta teen sen sitoumuksen, että sinä päivänä, kun me olemme siellä, siis hallituksessa, me palautamme koulutukseen nämä rahat, mitkä te olette sieltä leikanneet. Sitten joku Ben Zyskowicz on pöytäkirjan mukaan pannut vielä välihuutona, että hei, tuliko tuo lupaus nauhalle? Eli silloin jo arvasin, että tyhjää lupaavat. No entäs sitten, kun Maaseudun tulevaisuuden kolumnisti Pekka Alarotu kirjoitti, että puheenjohtaja Ville Niinistö sentään uhosi riittävän usein, että vihreiden hallitukseen tulon ehtona on kaikkien koulutusleikkausten peruminen. Sittemmin Niinistö on selittänyt, että hänellä on vain sellainen retoriikka. Niin Niinistö suuttu tästä ja se vastasi täällä, että nyt häntä syytetään valehtelijaksi, että kyllä hän on edelleen sitä mieltä, että kaikkien koulutusleikkausten peruminen on ehto vihreiden hallituksen osallistumiseen. Näin hän sanoi. Niinistö katsoo, että se oli ja on edelleen vihreälle kynnyskysymys hallituksen osallistumiselle. Ja toinen sitaatti. Alarotu ei voi väittää minun muuttaneen sen alkukesän jälkeen puheitani. Eli Niinistö halusi oikein vastata tälle Alarodulle, että kyllä meidän ehtona hallitukseen menemiselle on se, että kaikki Sipilän hallituksen koulutusleikkaukset perutaan. No miten kävi? Tosiasiassa kävi niin, että laski miten tahansa, niin korkeintaan puolet Sipilän hallituksen koulutussäästöistä on Rinteen hallitus kompensoimassa uusilla pysyvillä koulutukseen suuntautuvilla menoilla. Tämä on vihreiden koulutuspetos. Siis lupasivat, että eivät mene hallitukseen, ellei kaikkia peruta näitä Sipilän hallituksen säästöjä, ja menivät hallitukseen ja useampi 100 miljoonaa jää perumatta. Tämä on oleellista, ei se miten jaksotaan se 60 miljoonaa. No lopuksi, miten tälle 60 millille käy? No totta kai se pannaan nyt heti ensi vuoden alusta ja kävellään mennen tulle Lintilän yli, koska kaikki puolueet nyt kesäkokouksessa ja muissa tekee tästä ison kysymyksen ja niin edelleen. Ja se on ihan oikein muuten, että korkeakoulut ja yliopistot saa sen 60 milliä heti vuoden alusta. Sitä kokoomuskin on vaatinut. Ei muuta, moi! Hei, hei, hei Juhana, kato, kato, kun nämä väittää, että nyt on kyse siitä, että tämä 60 milliä, joka nyt tiedätkö sä jaksoittaa korkeakoulu, että siinä on kyse siitä, että pitääkö ne puheensa. Joo.